sir. Yes, sir. Tosta sais armunet viikolla. Mut en tiedä sitten, että onks jää noita... Noita... ampujia, jotka vois ampua niitä. Täällä näyttäis olevan vain äijä. Pitäisikö mä... Ei vittu, tossa on pommeja kaikkea noita. Se on vähän vaarallista mennä siihen. Jos vetäis yhden äijän tonne autoon sitten. Ja mennä tohon vähäks aikaa tohon. Ei vittis räjäyttää noita, että... Vittu, ampukaa se ääni. Vois pistää kyllä ihan... Automaattifire out veliin. Onko täällä mitään semmoista vaikka mihin pääsis tosta? Nyt alkaa nyt taas pukkaa täältä. Kun mä heittää granaatin tosta yli. Nyt räjähtää. No, ei tapahtunut paljon mitään. Mihin sä ammuskin? Kuinka kaukana toi? Se taitaa olla tarpeeksi kaukana. Jos toi armoret kaarille pääsee. Mutta kun siellä on niitä äijiä vai jumalattomasti. Käytetään vähän tota hyväkseen. Sä saat hiilata itsesi. Sulla on se Springfield, niin sä saat vähän jotain aikaiseksi. Oh. Äijä kuoli. Sen sitä saa, kun jää vaan odottaa tähän näin. Saa granaatista. Toi jos toi räjähtää toi fuel kaari. Niin mä voisin tehdäkin niin. Mä voisin mosauttaa pienen auton tosta. Vähän tyhjennetään paikkoja. Se on vähän tulta nyt, niin sinne pääsee oikein. Ei. Näyttäis olla. Auto. Ui shit. Joo, menkääs pois. Tuli. Shit. Näin jää näköjään kuolla. Täytyis vähän niinku kattoo mihin noin menee. Tai sit tuo armorekaali meni. Sulla on vain liikaa äijä. Sulla ei oo granaattia yhtä. Sulla on 3 kipaletta. Lolo, mikä heitto. Mahtava heitto kyllä. Kyllä tuo puu on sopivasti tossa nytte. Jos mä veisin ton äijän tonne. Sä saat mennä mukaan siihen jeesaan, kun sulla on toi baari. Sä saat jäädä sille. Juoskaa, juoskaa, jumalauta!
Älkää kyykistykö siihen saamarin granaatin päälle. Tano päät. Anno sen loppu. Neljä ei jää enää. No, kypärä lensi. Hyvä heitto, ajat sen pois sieltä. Sä voisit mennä tolla puolelle tohon noin. No heitto. Mihin sä heittelet sit? Sen kun tietäis. Okei. Tossa on näin ja nyt. Se pitäis saada pois. Pala sulla on ammus. Jäätävästi. Hyvä. Pala sulla on HP, sä oot täysissä. Onks tossa välissä ketään? Ei. Toi on niinku tuolla. Se pystyy ampuun tosta sitten. Okei. Eli mun pitäis pysyä... Sulla ei oo granaattia, harmi. Tolta saa pari. Otas vaikka noi täyteen, niin sulla ainakin sitten on... Mitä käyttää? Sä pystyt heittää hieno tonne. Kokeillaan täällä kolmen tikkauksella. Mahtava. Okei, katsotaas. Jos sen heittäis... Tuohon. Saa ton pois tieltä. Tyylillä. Ei vittu. Vähän huono heitto. Ei ollukkaan. Koko äijä kato saatana. Noniin. Mä voisin koettaa tätä nyt, että tästä jatkaa. Vaikka neljä äijää on. Se on helpompi kuin pienellä porukalla vetää. Eli, meidän pitäisi päästä tankille. Tankit on tossa. Kasikasissa ei oo porukkaa. Kaksi äijää, kun pääsis tankkiin. Niin ois... Mahtavaa. Tullaan katsoa, ettei tää pelle tuu tuolta. Okei, mihin päin se kattee? Kattoo tonne suuntaan. Mah, hieno! Yes, sir. Sulla on... Tän vois mennä näin... Tunteella oikein. Tunteella vetää tästä ne. Ei noihin kyllästä. Ei niihin kyllästä. Tuo tulee joku... Mä lauta tuolla on iso. Moro. Tuo tulee toinen näin. Minkäs mä nyt menisinkään tässä? Got it, sir. Okei. Mihin se äijä menee? Tossa. Panzer 3, molemmat on ausjiit. Kokeillaan. Onks nää ei? Turretti on paskana, voi kakka. Ah, on siellä toi... Hyvä. Anti-aircrafti.
MG toimii vielä. Hieno homma. Hitto kun ois ollut kaksi äijää, tai kaksi tai kohan nyt kolme vai neljä äijää lisää, niin ois vielä. Pystyis tekee kaikkia kivaa kahdella vehkeellä. Fuck. Yes, sir. Siis idiootti. Yes, sir. Ottaako se kavereita? Odota, minä vähän hiilaa itten tästä. No niin, hyvä. Nyt minä ammun teidät kaikki. Voi vittu. Voi vittu, mikä ei. Onks mulla tässä vielä neljä ukkoa vaan? Ois mulla enemmän. Ei, mulla taisi olla neljä tässä myöskin. Oi pölli. Neli. Meidän äijät tonne. Ammus. Hyvä tyttö. Got it, sir. Nyt se päätti sitten ajaa tota päin tuolta. Oliko tää molemmat paskana? Oo. Got it, sir. Yes, sir. Minkähän toi vetää oikein itteensä? Se ei näe kovin hyvin tonne onneksi. Fuck! No, täällä on aivan liian monta. Toi on tuolta, toi on tossa. Ei pakko yrittää vielä. Pitäis olla koko ajan kahdessa paikkaa samaan aikaan. Sitten se teettää. Ei siinä muuta kuin toi vaan toi armoiden viekoli vaan on tossa. Pitäisikö mun ottaa ensimmäisenä toi? Se on aika kova sana. Mutta se pitäis toi ekana toi armoiden kaari saada pois. Yes, sir. Armoiden kaari pois. Mitäs tohon itses? Pystytkö ampuun tai ei? Se on vieläkin vähän sivussa. Tää ei oo hyvä asia ollut. Tai pääsisiköhän tuolta? Kelas tätä. Osahtaako koko paska? Ei. Se riitti ihan hyvin. On toi armored vehicle tästä käyttöön. Kyllä, siihen kaikki ehjä vielä. No niin. Tää tuo todella paljon. Tuohan vaan ei tuolla ois kettä. Vittu on. No, toivotaan. Ettei se herää. Sitten vasta luetaan lataa. Jää siihen paikkaan. Katsotaan. Joo, se heräs, voi vittu.
Mä arvasin. Tää on vähän aikaisemman tallennuksen. This is freaking hard! Olisikohan sitä pitänyt jättää puolet tosta porukasta tonne ulkopuolelle? Niinku täältä sitten olisi. Mä ei tuo kyllä tarvitse aika paljon porukkaa kyllä. No, shut up. Shut up. Shut up. Noin. Jos saatais enemmän porukkaa tällä kertaa tonne. Jos kova sanois, saatais toi armored kaari niinku saman tein läpi. Pystyisköhän tää, onnistuiskohan tää? Jätetään granaatti tonne. Let's give him fire! Fire shots! Yes! Fire off my commando! Että mihin päin ne lähtee? Yes sir! Yes sir! Lähteekö ne mihkä? Ei oikein. Toi äijä kyllä tulee ikävästi tänne tätä kohti. No se meni talon sisällä. Yes, sir. Got it, sir. Sekin meni talon sisällä. Got it, sir. No. Enemy sighted. Raise the alarm. Let's give him fire. Nyt tuli kiitos pojille. It seems we are near the headquarters. If there is someone at the airstrip in charge of security, that's where you'll find him. Go ahead. Mutta vähän aikaa takaisin. Sitten mennään eteenpäin. Saadaan vähän ammuttua takaisinpäin niitä. Tällä kertaa voitaisiin jäädä kyllä. Ei vittu, ei kyllä jäädä. Siellä mennään aivan liikaa porukkaa. Ammutaan tuon päässä täällä. Kaikki vaan nappi pohjassa. Yes, sir. Noin. Yes, sir. Sit pitää vettää vähän äijää niinku erikseen, kun tuossa äsken ne kaikki kuoli siinä, kun jäätin vaan tyhmänä odottaa niitä. Sä oot siinä hyvä. Pidä itses tohon. Pidä sä itses tohon. Pidä itses tohon. Pitäis kaataa. Sulla on iso pommi. Got it, sir. Kuu kaatui vähän väärään suuntaan, mutta ei voi mitään. Mä vaan ei pystytä ite tulla. Okei. Missä se on se armored car? Tossa. Hitto, kun toi meidän pitäis saada toi oma armor kaali nopeammin. Nopeesti itsellämme. Paska tohon, tohon pääsi. Huono paikka, huono paikka. Yes, sir.
Jos menis tohon... Ei vittu, sulle ei granaatti ees. Sulla ei oo... Sulla ei oo... Sulla ei oo... Tuiks tää kellään? Toi pitää, toi on tuolla... Shoot on my signal! In progress! Let's give him fire! Noin, kolme ukkoa meni siinä. Ei vittu, noin saa tapettua ton tuolta. Yes, sir. Got it, sir. Oh. Onks se muuten MG, miss ei? Hehehe, oot tulessa. Aha. Hyvä, tapanne. Hieno. Älä vaan ite vaan kuole sitten. Vaihdetaan näin ja... Hiilaat itses. Ja siihen. Noi on vielä tuo ihan... läpylässyssä. Okei, tohon meni taas ja sitten pari äijää. Ei vittu, sulle ei granaattia, ei vittu. Näitä loppuu kaikilta niin granaatit. Nuoremmat granaatit meillä. Täällä ei mitään paikkaa, mihin pääsis piilo. Niinku tonne päin osoittele. Joo, nää kaikki kolme räjähti sitten. Toi on elossa vielä. Hyvä. Pitäis päästä tuohon autolle ja siihen on kyllä äijä itse asiassa vielä. Mukana siinä. Joo. Luovutitteko te vai? Yes, sir. Yes, sir. No, en minä pistä pahakseni. Got it, sir. Yes, sir. Varakkaa kaikki asseen. Yes, sir. Got it, sir. Ei ne kaikki jäi tohon myös määmään. Tuna näkee kauas. Got it, sir. Yes, sir. Got it, sir. Yes, sir. Dumbass. Okei, tossa on niinku... Yes, sir. Private hampurilainen. Got it, sir. Pitääks sinne heittää ne oikein kunnon ranaatti sitten? Fire off my commando! Ei oikein pysty. Tarvis normigranaati. Got it, sir. Got it, sir. Yes, sir. Tosta saa. Get fire now. Get fire now. Mä sellainen heitto sulle tulee. Sä varmaan heität sen hirveellä kaaressa. Jep. Nyt se tulee. Got it, sir. Okei. Siellä enää yksi äijä. Yes, sir. Plus sitten pari. Tai toi. Hyvä. Yes, sir. Toi ei ole kyllä kovin hyvä. Suojapaikka tuo. Sulla oli granaatti. Täytyy toi yksi äijä tuolta vielä mosauttaa. Ah, siellä on kaksi vielä. Sitten ne luovuttaa. Jeesus. Mä oon nyt ihan ulalla. Että mitä nää meinaa. Yes, sir. Yes, sir. Got it, sir. Got it, sir. Got it, sir. Fire shots. Yes. Tossa on näitä, pitää katsoa, ettei toi tosta. Tee tätä liikettä. Ammu se. Oho.
What? Auto! Se on ehe. Toi näitä pystyvän ampumaan tota. Sulta saa granaatteja. Hirveessä kaaressa noin heitteen. Noin. Pitäis toi saada tosta vielä vittu. Nyt menee pian, vähän paljon. Mihin se kattelee? Se kattelee tolleen typerästi vilkuilla. Mitä jos näillä on? Shut up. Toi kuoli. I'm gonna steal your shit. Nää kaikki vaan. Yes sir. Kaikki mukaan. Me ollaan jo täynnä. Yes sir. No niin. Kaikki mukaan. Me ei olla niin nirsoja. Yes, sir. No niin, nyt on 7 äijää tällä kertaa ehjänä. Ehjänä? Elos. Viedän noin äijät tohon. Yes, sir. Sulla on granaatteja, hyvä. Eli, meidän pitäisi saada toi vittuun tuolta. Ne on tuolla rakennuksessa. Tän sut... No firingille. Eli... Mihin se kattoo? Vittu se kattoo tonne. No onneksi sellainen pieni toi alue, mihin se pystyy kattoo. Tai kattookin. Eli... Eli... Ruvetaan sitten ryömimään. No eipäs ryö mitäkään. Joo. Okei. Onks toi vielä elossa tossa? Oh. Damn it. Hello. Loop. Oho. Onko paska musahti sitten? No kai toi vielä ehdi. It's gonna blow. Ihme toi on ehdi. 500 ammusta. Täällä MG-äijä. Onks mulla äijää jollain niinku tilaa? Yes, sir. Hyvin vähän. No sulla on vähäs. Riflemaneita. Tankkimiehiä. SMG. Oiskohan tolla vähän? MG-ammuksia meinaa. No sulla on granaatteja, ne vois ottaa. Noin normigranaatit. Otappas noin vaikka täyteen. Niistä jätti pullaa. Yes, sir. Okei, sulla on granaatti. Sä lähet sitten käppäile. Eli. Tota on... Nää on kovin isoja koskaan nää kentät, mutta kun nää on aivan jäätävän monimutkaisia. Kestää vuosikaudet, että pääsee eteenpäin. Toi jotain ei pysty kattomaan. Pystynköhän mä tekemään tämmösen systeemin? Ei. Yes, sir. Pitää koittaa tämmöstä. Mihinkäs toi katto? Tolla. Yes, sir.
Eli mun periaatteessa ei, se ei näe mua, jos mä menen tähän. Jonka jälkeen heitetään kuukattu granaatti tonne ja juostaa jumalauta pois. Juostaa siis kauas pois. Missä on lämmin. Okei, tuolla on heput pörrää tuolla. Ei näyttänyt paljon heräävä. No, mennään keskellä sitä ei mitään. Nää. Ryömitään loppumatta. Vittu, tuolla on tuolla. Olis kyllä hyvä, että jos mä saisin tuon kokonaan musautettua. Pitkälle tää pitää mennä, elikkä... Tohon. Hei. Yes, you know, throw it. Why yes, you know, throw it. That thing. Let's give him fire. Nyt juostaa ja luja. Just ton takia. Äijä katos, mä en halua, että toi kuole. Sori vaan.